Moikka! Tässä videossa mä näytän kun mä teen kinkkurullia ja joo, mennään vain videoon. Näihin kinkkurulliin mä käytän tätä tuorejuustoa, ihan tätä perustuorejuustoa. Sitten mä käytän kinkkua, yllätys yllätys. Sitten mä käytän paprikaa, joka on pilkottu kans pieniksi palaiksi. Ja sitten mä käytän voitaikinaa. Ja nyt mä näytän, miten mä täytän tällaisen. Niin ja sit mä käytän vielä vettä. Eli ekana voitelee se levite siihen. Sitten sen jälkeen mä aina laitan kinkkua siihen. Sen on ihan hyvä määrä. Sitten paprikapalaset. Ja sitten laitat sinne reunaan vettä. Jätät siis sinne semmoisen pienen suikaleen ja laitat sinne vettä. Ja se toimii niinku liimana, kun sä kieputat sen. Ja tässä mä näytän vielä uudestaan, kun mä teen sen. Sen jälkeen jaat sen 4 osaan ja sahaat ne palaset tolleen söpösti. Nyt kun on pilkottu tälleen, niin laitetaan pellille näihin muffinsivuokiin, niin niistä tulee sitten semmoset paremmat ja ne on helpompi syödä. Paistetaan 200 asteessa 15 minuuttia. Niin nyt nämä on tässä valmiina ja ne on ihan super hyvän makuisia, eli suosittelen tekemään. Joo, kiitos että katsoitte tämän videon, muistakaa tykätä ja tilata kanava. Me nähdään ensi videossa, moikka!